Bis weit bald uns vor die Wilkung war. Das ist Maya Madara und Aknapinada. Sie wird sie des Makatanen und Tornis die Badrebenen. Sie dimme duses Exelda ist Suda enama. Jätä tuli tulemaan ja saknaan. Tänä öönsä älä uksi lukustaan. Jätä tuli tulemaan ja saknaan. Ainut pysyvyytenä mä lennataan. Tänä öönsä älä uksi lukustaa.